Mitä kiliukukkana? Kipakana! Rukapakana! Rakapakana! Rakapaperi! Rakapakana! Mikä se on? Rakapaperi! No niin, sieltähän se tuli! Aina mikrohamppari! Mitä sinne näkyy? Okei, ai, etskö se mua puree? Puren. Ei tee. Ai, oisitte sillä, että se näkyy. En. No ai. Tuolla mun toinen siskus. Ai punajuuri. Mä oon punajuurisipsi. Pistetään kasvatusten pois. Noin. Nyt se on puissa senkin lipupaperi. Lipaperi. Ripuripaperi. Ripurski paperski. Ripurski paperski. Ripurski. Ystävät rakkaat. No. Mä lähden käymään suihkussa. Joo. Niin asettukaa pikkuhiljaa. Joo. Näin. Just. Aivan istutaan kiven päälle. Nostetaan sitä tyyryä. Nosta päätäs. Nyt sä. Heijä! No niin. Au. Et saa. Sä vaan työnsit sun sormet mun suuhun sillä. Mun piti työntää sun nenään. Hei! Se niinku näin. Silleen. Hei! Älä niin oikeesti! Okei, sori, en koskekaan sua enää ikinä. Vaikka ikinä. No niin, no joo. Ai. Apua. No niin. En mä koske suhun. Mä luulen, että sä kutitat mua. En mä kutita sua. En mä usko. Jos mä kutitan sua, niin sä voit lyödä mä turtsiin. Ai nojaa vaan. Pidä kättä vaan täällä. Ei, mä tunnen sun. Sä litistä mut. Älä muistatko, kun mä tein sun kädellä aina näin? Muistan. Niin, että mä lististin sut oikeesti. Hei, sulla on jo tommonen. Onko? On. Hups. Nyt, oletko valmis? Oho. Mä nyt vasta huomasin video päällä, kun me nautattiin. Tämmösen. Hei. Sigma. What on the sick? Mitä ihmettä? Mikä tuo
Porsamo. Hiljaa senkin porsas, joka puhuu ihmestään. Puskotikku Japania. Kävele kikkare. Oli kävelemässä kauppaan. Ja torilla. Silloin kun he huomasit piiviportissa, jotka jäävät. Mitä nimellä? Wow! Eikä hippa. Ei saa enää. Hyi vitsi. Arvaa mitä. No. Ei mitään. Sano se, arvaa mitä. Ei mitään, ei. Ei me teitä nyt oikeesti jätetä. Tuust mä melkein. Simbol Kimbel. People. Ei tää video menee sitä YouTubeen. Meneekö? Menee. Tää menee suoraan sinne live-lähetyksessä. Ei, et työdä mun nimen. Joo. En minä täällä kiljuvittu. Yksi hullu. Päätön hirviö. Aha. Hyi. Nyt on joulu. Ei oo. On. Sä nyt näytti tällä viikolla sinne reissuun myös. Nyt oli joulu jo. Ei ollut. Oli ollut talvi. Joo, ne otti talvikoristeet pois. Oho hei.